Joo, moro. Tietysti mikä toi jo. Se on mun verkkolevy, mihin mä oon tallentanut kaikki nämä vuosien varrella kaappaamat ja arkistoimat VHS-videot digitaalisessa formaatissa. Eli siellä on MP4-videofaili ja sitten siellä on toi JPEG-nä se kansikuva, minkä mä oon skannannut. No, siitä menee piuha tänne mun reitittimeen, josta lähtee piuha, joka menee lattiaa pitkin aina tänne mun tietokoneeseen. Ja siitä menee piuha taas tähän tämmöiseen ulkoiseen 2 teran kovalevyyn, johon siirtyy nyt parhaillaan sisältö tuolta levystä tähän kovalevyyn. Just sen takia, koska se on ihan perseestä tommoset verkkolevyt, saatana. Se on niinku saatana vaikea saada se niinku edes käyntiin nykyään. En mä tiedä, mistä se johtuu. Pitäisikö se firmis päivittää tai pitäisikö se jotenkin, no okei, se välkyttää, että se on aika täynnä, että pitäisikö sitä tyhjentää, no en mä tiedä, mutta siis niin kuin kaikille se on tosi hidas ja vittu ihan paska, niin kuin USB 3, se on paljon parempi systeemi, että jos haluaa niin kuin esimerkiksi VHS:ia katsella. Mutta joo, ei mulla siis, niin kuin, se nyt oli tämmönen vaan niin kuin tietoisku, mutta siis tehän halusitte nähdä näitä VHS-paketteja, kun näitä avataan, koska te olette VHS-unboxing-video valinnut katsovan. Joo, hei, tuolta tuli myös niin kuin lisää pakettia, ja siinä on vähän pienempi paketti, mutta aloitetaanpas nyt sitten tästä kasasta. Joo. Noniin, vähän uutta kelaa sitten, perhana. Noniin, juu. Lady Stay Dead. Hei, tämähän olikin jo vähän aikaa sitten. En mä jaksa. Ei se niin hyvä filmi, että sitä käsitellään tässä uudestaan. Ja aikakone, Warner Home Videon aikakone, eli mitä Viltäjä Jackille kuuluu tänään. Joo, omaten nähnyt kyllä joo siis melko keskinkertainen filmi. Ja jotenkin mä oon aina tää konsepti, että aikakone. Ja sitten niin kuin, eli mitä Viltäjä Jackille kuuluu tänään, niin kuin siis I'm bored. Niin kuin, jos sulla on aikakone, niin mene vittu tulevaisuuteen. Eli niin kuin varsinkaan niin kuin 1800-luvun Englantiin. All right. Jappervokki. Joo, Monty Pythoni. Hei, tämähän onkin erikoinen julkaisu, Scan-video-julkaisu. Että eikö tästä ollut, täällä oli joku toisenkin julkaisema. Oho, no tääpä on. Jappervokki ja valkoinen tarra siinä päällä. Okei, joo, siistiä. Myyntikasetti. En ole tätä leffaa en ole ikinä nähnyt, vaikka Monty Pythonin fanina itseäni pidänkin. Tarvii katsoa. Aina mä sanon, että tarvii katsoa. Ja aina mä sanon, että aina tarvii katsoa. Joo, mutta niin kuin Hitchcockia. Tää mulla joskus on ollutkin. Tämähän saakeli on vistiin leikattu. Tää tämmönen Esseltä videon julkaisu tästä. Niin kuin, siis joku Hitchcockin filmi, niin sitäkin on pitänyt mennä leikkaamaan. No, I don't know. Oon mä tän nähnyt en niinku muista yhtään mitään, mitä siinä oli pelihenki ja mitä niin, mutta niinku, joo, Hitchcock on Hitchcock. Mutta tää ei sano mulle yhtään mitään. Danger Zone, vaarojen rajamaa, oho, joo, box office taattua, box office laatua. Tää näyttää olevan joku tämmönen prätkä toiminta-elokuva. Noniin. Tämmösiähän on toi hyllyt väärällään, joten tulit oikeaan osoitteeseen. Ai. Mikä tää on? Target Eagle. No tää on varmaan joku tosi halpis filmi. No okei, on tässä aika hyvät näyttelijät sinänne. Chuck Connors ja Max von Sydow. No joo, mutta tosi hieno kansi. Tästä mä tykkään. Toi on tommonen oikein niinku artsy, kasarityylinen kansi. Laskuvarjohyppy. Joo, James Bond-tyylinen vauhtijännäri. No niin, joo, ei varmasti ole kyllä niin kuin mitenkään arvokas julkaisu, mutta niin kuin, tässä on hieno. Tämä on niin kuin mun tämmöinen vanha videovuokraamoklassikko. Tätä kantta kyllä katsottiin usein. Mutta siis tuoltahan löytyi hyllystä toinenkin versio tästä. Niin, kattokaas. Mähän sanoin, että mulla oli tämä tappava käsi, eli Kalsar-videon julkaisu. Sisältöhän näissä kummassakin on sama, eli tämmöinen hieman kuivakka 60-luvun skifi-elokuva. Brittiläinen skifi-elokuva. No joo, onhan tässäkin ihan hieno kansi, mutta niin kuin jos pistetään nämä saman vierekkäin, niin kyllähän tämä nyt. Tämä on niin kuin kyllä mun mielestä far superior. No sitten hei, mitäs täällä? Vehkeet kuin veturit. No jopa, on saakeli, niin varmasti juu. On siellä
aikamoinen pullotus. En tiedä sitten, tää on ilmeisesti tämmöistä 80-luvun tissikomediaa, mikä ei ikinä ole väärä valinta, jos haluaa valita videohyllystä jotain katsottavaa. Kun gimmat etsii sitä ja kundit tätä, niin tuleeko siitä sitten sitä vai tätä? Häh, no joo. Toi ehkä kertoo kaiken elokuvan laadusta. No hei, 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 hei. Tämähän näyttää niinku kunnon skifiltä. Tää muistuttaa Hands of Steelia tää kansi. Paitsi että sinä on tommonen siisti niinku tommonen, joku tommonen pyörillä kulkeva terminaattori. Tää meni hetki sitten huudossa varmaan 30, että tää on sinänsä yllättävä. Tää ei kerro mulle mitään, tää leffa Booby Trap on sen nimi. Ja 1998 vuonna ollaan, eli kaukana tulevaisuudessa. Tää vaikuttaisi ehkä vähän niinku tota, kun tätä takakansitekstiä tavailee, niin tää vaikuttaa vähän niinku Escape from New York -kopiolta. Otan kyllä tämän ehdottomasti selville, että mistä on tässä kyse. Ja tää, juu, tätä on vähän aikaa hakenut. Tää on mulla ollut varmaan 2 kertaa aikaisemmin. Eli siis tämmönen hyökkäys poliisiasemalla klooni, tämmönen Vigilante-tyylinen katuväkivalta-elokuva. Aika kesy lajissaan, mutta niin kun, kyllähän nämä kaikki pitää olla hyllyssä vai mitä. Ja siis tästä on niin kun varmaan joka vitu näissä harmaissa VTC-julkaisuissa on aina tästä trailerin. Tai siltä se ainakin tuntuu. Ei nyt mikään maailman, tiedätkö, niin kuin erikoisin leffa, mutta niin kuin kumminkin hyvä kuriositeetti. Kuten myös, jos kuriositeisteistä puhutaan, niin no tässähän on Menahem Golanin Yoram Globusin tuottama pieni punahilkka-elokuva. No joo, siis joo, nämä on varmaan siis häkellyttävän huonoja kyllä, että niin kuin tämä... Niin kuin joskus tarvii kyllä ehkä vilkaista tämä. Ja sitten Menahem ja Yörami Cannonin Groupista oli tuottanut myös ton Prinsessa Ruusunen, mikä löytyy tuolta jostain kyllä hyllyjen perukoilta, en tiedä. Mutta niin kuin, luottakaa mun sanaa, se löytyy kyllä. Se on ollut varmaan vuoden mulla hyllyssä, en ole kerennyt katsoa. Niin kuin, ja tämä varmasti tulee saamaan samanlaisen kohtalon. Ei niitä kaikkia kerkiä katsoa. Mutta joo, siinä on Linda Blair, Red Heat. Hei, olikohan mulla tää jo vai ei? En muista, mutta siis oon kyllä nähnyt tää. Ja siis niin kun, tää on niin kun tosi tämmönen videovuokraamo, tämmönen niin kun peruskauraa, tota noin, niin varsinkin omaksi kasettina. Että sitä saattaa vieläkin löytää kirppikseltä vaikka kuinka. Mutta en tiedä, ehkä ei tätä junomediaa nyt enää niin ihan älyttömästi liiku kyllä liikkeellä. Vai liikkuuko? En ole ihan varma. Mutta niin kun siis... Kyseessähän on, eli oliko tämä tämmöinen itä-saksalaiseen naisvankilaan sijoittuva naisvankilaleffa. Mun mielestä varmaan aika kesy kyllä tässä genressä, mutta niin kuin, enpä mene sanomaan. Mikäs tämä on? Hollywoodin syntiset yöt, Scarred. Teinikäiset prostituodot kalastamassa asiakkaitaan suurkaupungin kadulla. No niin, ei se mistä, ei se väärin ole. Ammattihuora, koulutusraiskaus, 16-vuotiaana hän hallitsi kaiken. No joo, tässä, jos puhutaan raflaavista kansiteksteistä, niin siinä on kyllä heti yksi, niin kuin heti. Barium Video, eli MTV3, MTVn siihen aikaan vielä julkaisema tämmöinen. Veikkaisin, että kyseessä on varmaan niin kuin tosi boring televisioelokuva, mutta niin kuin tästä mä tosiaan tykkäsin tästä. Ammattihuora, koulutusraiskaus, 16 vuonna hallitsi kaikki kikat. Mutta hei, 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 Andy Sidarista, meinaan nyt tulee tit and ass, ja meinaan tämä mies, Andy Sidaris kyllä hallitsee tämän niin kuin, tämän genren. Eli nämä on näitä Havaijilla tuotettuja agenttielokuvia. Siinähän on Sybil Dunning jo heti tässä kannessa. Ja multa löytyy DVD:nä varmaan kaikilta alan harrastajilta löytyy myös sama boksi, tämä 12 leffan Andy Sidaris -boksi, missä on nämä vittu kaikki. Kaikki sieltä puuttuu Seven Ups ainakin, tai mikä se nyt oli, mutta niin kuin, kuitenkin, jos tämmöiset elokuvat sinua kiinnostaa, niin kyllä Andy Sidaris on mies sinun makuusi, kyllä. Joo, ei todellakaan mitään yleisempiä julkaisuja ole. Kyllä nämä Andy Sidariksen tit and ass-leffat, suomalaiset tits and ass-leffat. Oi, nyt puhutaan hienosta kannetta. Ahneuden ja himon houkuttelema, hän murhaa. Jos katse voisi tappaa, if it looks good kill. Joo. Castle Video. Eli.
pistetään hyllyyn, ei mitään sanottavaa. Oo, no niin, Burt Reynolds, Futs, Jepari-ryhmä. Jaha, no niin, tämähän näyttää hauskalta. Tässä on, oi, Yul Brunneri, The Dealman, ja Raquel Welch on kanssa. No siinähän se on. Tää on selvästikin joku kyttäkomedialeffa. 72 vuodelta, joo, okei, tää on jo vuosi kertaa. Meikäläinen, tossa oli, tuolla oli tota noin pari muutakin Burt Reynoldsin filmiä tuo ihan kulmassa. Mä kattelin itse asiassa ton Isku vyön alle, joo, ja se oli ihan hyvä. Nimittäin, ei kun Sharki hoitaa hommaa, sen mä kattelin. Mut siis sitä yritän sanoa, että siis mä en oo aikaisemmin Burt Reynolds, ei oo näissä toimintafilmeissä, ei oo kauhean, niinku, siis en oo niitä nähnyt aikaisemmin. Että nyt mä ajattelin kyllä näiden veihoisten myötä ottaa tästä niinku selvää, että minkälainen mies on Burt Reynolds niin kuin kunnon toiminta-elokuvassa. No Malone hän oli aikaisemmin nähty, mutta anyways. Jaha, Tony Curtis ja Charles Bronson, The Fighters. No joo, tää on just näitä, olisikohan tää jostain huonolaatuinen filmi jostain 60-luvulta. Sen näkee jo näistä takakannen kuvista, että tää on niin kuin ihan paskalla kuvalla varmasti tää leffa. Ja siis niin kuin tosi yleinen kasetti, ja siis niin kuin se on varmaan jo pari kertaa käynyt, ja voi olla, että mä en ole edes jaksanut sitä silloin katsoa, mutta no joo, mikä siinä? No, Charles Bronson ja Tony Curtis samassa elokuvassa, niin ei voi mennä pieleen kyllä siinä. Mutta niin kuin, joo, unohtakaa, mitä mä puhuin pahaa siitä, koska en muista kyllä tätä. Mutta hei, tää näyttää hyvältä. Hardball ja Gomez. Lyömätön pari. Okei, eli tässä on joku tämmönen valkoihonen ja meksikolainen, joka on palkkametsästiin. Näyttää toimintaelokuvalta. No shit. Mä tykkään näistä Egmont-filmin harmaakaan. Se aina on hyvä tietää. Niin kuin välillä siinä on semmoista tekstiä, että niin kuin selvästi tämä takakannen formaatti vaatii sitä, että pitää olla joku hyvä tietää loota siinä, mutta niin kuin välillä niin kuin ei todellakaan ole keksitty yhtään mitään. Sitten mulla on tässä vielä tämmönen pienempi laatikko. Ja mitäs täältä löytyy? Heti ensimmäisenä Van Damme, eli Jampe, näin kavereitten kesken. Ui, kickboxer. Ui, tämähän nyt ei esittelyä kyllä kauheasti kaipaa, että Bloodsportin hengessä mennään. Tämä on ehkä, no vähän, ei mun mielestä niin hyvä kuin Bloodsportti. Mutta tota noin, niin kyllä tässä on hetkensä, ja Tong Bo on kova jätkä, ja Millay Goodfuck, ja legendaarisia laineja. Ja sitten tässä on se paras kohtaus, missä Jampe tanssii tuolla diskossa, ja hakkaa ne pari äijää siinä samalla. Mutta niin kuin, kuten varmaan kaikki alan asiantuntijat tietävät, niin tämä on leikattu, tämä Suomi-versio. Joskaan ei niin kuin puhuta läheskään niin kuin samoista sfääreistä kuin tota noin niin Bloodsport-kasetin yhteydessä, mutta niin kuin, ei tostakaan välillä mitään selvää saa, mitä siellä tapahtuu. Mutta hei, katsokaa Fu Manchu. Tämä on myös tämmöinen elokuvasarja, mitä mä en ole yhtäkään nähnyt, vaikka vuositolkulla mulla on ollut Fu Manchu Himon herra tuolla hyllyssä. Mutta siinä on nyt on Fu Manchu 1, eli The Face of Fu Manchu. Eli Christopher Lee on tämmöinen ihme kiinalaisäijä nimeltä Fu Manchu, joka tekee jotain outoja juttuja. Onko nämä niinku kauhuelokuvia vai komediaelokuvia? Mulla ei ole mitään havaintoa, mutta... Mutta siis se on hyvä juttu, että mulla nyt on kaikki 3 Fu Manchu-elokuvaa, että kai ne on pakko sitten katsoa. Tässä on kyllä siis tämä, mä tykkään tästä taustasta tosi paljon, siellä on tommonen niin kuin neon ristikko 80-luvun tyyliin, että Fu Manchu, saatanallisen mielipuolen tuho, wow, holy shit. Ja siinä on Christopher Lee kyllä, niin kuin, siinä ei kyllä niin kuin yhtään jätetä epäselväksi, kuka tässä leffassa näyttää. No. Fu Manchu on verenhimoinen paholainen, sadistinen ihmishirviö, joka haluaa orjittaa koko sivistyneen maailman. Näyttää, että kuolemakin hylkii häntä. Niin monta kertaa Fu Manchu on yritetty surmata, aina tuloksetta. Nyt on lopullisen taistelun aika. Maailma täytyy vapauttaa demonisen Fu Manchun julmuudesta. No toi ei oikeastaan kerro mitään muuta kuin, että se on bad motherfucker, Fu Manchu. No niin hei, kun meillä oli puhetta tota noin niin... Andy Sidariksen leffasta, ja siinä on kovaa peliä Havaijilla, eli Harttikettu Havaiji. Joo, tästähän on pyörii näitä internetin hassuja meemivideoita, se missä Ron Mossi heittää frisbeetä, ja sitten se missä Ron Mossi ampuu singolla pumpattavan barbaria, ne on kummakin juuri tästä elokuvasta.
Joo, olen katsonut tämä sitä DVD-boksilta, eikä ole kyllä niin kuin mitään aavistusta, onko tämä suomalainen kasetti leikattu vai ei. Koska niin kuin, siis, ihme kyllä, jos tämä on leikkaamaton, koska kyllähän tässä leffassa on aika paljon verisiä kohtauksia. Ja siis niin kuin kurkkua viiletään auki ja kaikkea tämmöistä hassun hauskaa väkivaltaa, mutta siis täysin niin kuin lastenfilmihän on kyseessä. Eli siis isot lapset, jotka pitävät verisestä väkivallasta ja tisseistä, niin kyllä heidän kannattaa katsoa kovaa peliä Havajilla. No viimeisenä sitten, jos olette taas tänne urheasti jaksanut katsoa, niin Tides of War, natsiviidakko. Eipä mulla siitä sen enempää kuin, että natsiviidakko kuulostaa kyllä todella hyvältä. Ei jaa, missä natsiviidakko, jossa sattuu olevan Ernest Borgnine. Noniin. How could you go wrong? Ja siinä oli taas kyllä aika monta kasettia, että ihmeessä ihmiset, jos teillä on ylimääräisiä kasetteja, niin oikeasti tarjokkaa mulle, koska niin kuin mulla ei näitä, niin kuin, ei vaan, niin kuin, niitä ei riitä. Siis jumalata, tuossa on niin kuin vielä 12 laatikkoa käymättä läpi, että niin kuin, siis kyllä nyt lisää tarvitsisi niin kuin, ja kiireen vilkkaa. Anteeksi, 14 laatikkoa. Ei mitään, niihin ajatuksiin. Heippa.